Tehdä näistä vaaleista milloin sote-vaaleja, milloin vanhusvaaleja, ilmastovaaleja, koulutusvaaleja tai jonkin muun yhden asian vaaleja. Meidän perussuomalaisten teemoja vaaleissa ovat suomalaisten hyvinvointi ja turvallisuus. Niiden puolustaminen on meidän mielestämme päättäjien tehtävä Suomessa. Suomi on, tai Suomen pitäisi olla, suomalaisten edunvalvontakoneisto. Nimenomaan tästä näkökulmasta me tarjoamme vaihtoehtoja varsinkin ilmastokeskusteluun ja maahanmuuttokeskusteluun. Useimmat puolueet näyttävät kilpailevan siitä, kuka lyö pöytään kaikkein hurjimmat ilmastotavoitteet. Yleinen linja ja ilmapiiri näyttää olevan se, että Suomi on suurin syyllinen ilmaston lämpenemiseen ja jäätiköiden sulamiseen, ja että Suomen pitää tehdä enemmän ja nopeammin kuin kukaan muu. Me perussuomalaiset peräänkuulutamme ilmastokeskusteluun suhteellisuuden tajua. Meitä suomalaisia on alle promille maailman väestöstä. Meidän osuutemme maailman hiilidioksidipäästöistä on promillen luokkaa. Vaikka suomalaiset ajaisivat alas teollisuuden ja lopettaisivat liikkumisen ja hengittämisen, sillä ei ole minkäänlaista vaikutusta ilmakehään ja ilmastoon. Tarvitaan myös kohtuullisuutta, siis kohtuullisuutta Suomea ja suomalaisia kohtaan. Suomi on viimeisten 30 vuoden aikana leikannut omia hiilidioksidipäästöjään 2 kertaa enemmän kuin EU-maat keskimäärin. Suomi tuottaa energiastaan kivihiilellä 7%, kun vastaava osuus vaikka Saksassa ja Tanskassa on melkein puolet, Puolassa 80% ja Kiinassa vielä enemmän. Jos päästöjä todella halutaan vähentää niin, että sillä on vaikutusta, niitä pitää vähentää siellä, missä niitä tuotetaan. Nykyinen taakanjakomalli näissä niin sanotuissa ilmastotalkoissa rankaisee sellaisia maita, jotka ovat pitkän ajan kuluessa ja omasta aloitteestaan jo tehneet kaikkein eniten. Kun taas kaikkein suurimmat saastuttajat, kuten Kiina ja Intia, pääsevät kuin koira veräjästä. Suomi elää edelleen viennistä ja vientiteollisuudesta. Meidän linjamme on se, että tehtaanpiippu Suomessa on ilmastoteko, koska sen vaihtoehtona on se, että sama tehtaanpiippu nousee Kiinan kaltaisiin maihin, joissa vähät välitetään ilmastotavoitteista. Tavallisen ihmisen kannalta suuruuden hullu ilmastopolitiikka tarkoittaa sitä, että asumisen ja liikkumisen hinta nousee. Ilmeisesti tarkoitus on, että tulevaisuudessa parempi väki ajaa 100 tonnin Teslalla ja tavallinen ihminen polkuautolla. Mitä maahanmuuttokysymyksiin tulee, me puhumme niistä paljon. Me puhumme niistä paljon siksi, että kyseessä on miljardiluokan musta aukko Suomen julkisessa taloudessa. Ja toisin kuin muut puolueet ja media haluavat teidän kuvittelevan, maahanmuuttoon kipattu raha on pois kaikesta muusta. Esimerkiksi sote-palveluista, koulutuksesta, vanhustenhoidosta tai poliisin palveluista. Kyseessä on lisäksi tavallisiin ihmisiin kohdistuva turvallisuusongelma ja turvallisuusuhka. Oulussa ja muualla maassa esille tulleet pikkulapsiin kohdistuneet raiskaus- ja ahdistelutapaukset ovat tästä surullinen esimerkki. Mikään kotouttaminen, hyysääminen tai tulijoiden sukupuolivalistus ei ratkaise eikä ehkäise näitä ongelmia. Tämä on tosiasia, joka kannattaa ymmärtää ja hyväksyä. Näiltä ongelmilta ja ilmiöiltä ei ole välttynyt yksikään Länsi-Euroopan maa, johon on kohdistunut laajamittaista maahanmuuttoa takapajuisista islamilaisista maista. Ainoa toimiva tapa ehkäistä sekä maahanmuuton aiheuttamia kustannuksia että sen muita lieveilmiöitä
on ehkäistä haitallista maahanmuuttoa. Ja toisin kuin ihmisten halutaan uskovan, tähän on olemassa realistiset, toimivat poliittiset keinot. Huono maahanmuutto ei ole mikään luonnonvoima, se ei ole asia, joka tapahtuu itsestään, vaan se perustuu poliittisiin päätöksiin tai siihen, että ei uskalleta tai haluta tehdä päätöksiä. Nyt kun vaalit lähestyvät, takit kääntyvät myös muissa puolueissa, niin ilmastotavoitteiden kuin varsinkin maahanmuuttokysymysten osalta. Keskustan ja kokoomuksen ehdokkaat esittävät nyt sinänsä järkeviä toimenpiteitä, jotka näiden puolueiden mielestä vielä vuosi tai kaksi sitten olivat kansainvälisten sopimusten, perustuslain ja kaiken muunkin vastaisia ja täysin mahdottomia. Teiden varsissa kokoomus kertoo nyt mainoksissaan puolustavansa yksityisautoilijoita. Kannattaa suhtautua tietyllä huumorilla ja kyynisyydellä näihin vaalianaluspuheisiin ja tarkastella, minkälaisiin linjauksiin puolueet todella ovat sitoutuneet. Poliitikot luottavat siihen, että äänestäjän muisti on lyhyt ja ymmärryskyky heikko, mutta mehän tiedämme, että näin ei ole. Äänestämällä voi muuttaa asioita, mutta jos haluaa asioiden muuttuvan, pitää äänestää muutoksen puolesta. Perussuomalaiset tarjoavat konkreettisia vaihtoehtoja. Täällä on minun lisäkseni paikalla perussuomalaisten eduskuntavaaliehdokkaita Pirkanmaan vaalipiiristä sekä meidän nykyisiä ja tulevia kansanedustajiamme. Käykää haastattelemassa heitä ja etsikää itsellenne sopivaa äänestettävää. Kiitoksia ajastanne ja huomiostanne. Mukavaa päivänjatkoa ja kevättä ja jännittävää vaalien odotusta. Kiitoksia.